Loma loppuu, perhana. Mennään vielä yhdelle lenkille. Tänään Keuruulle ja huomenna Varkauteen. Kello on 5 ja pari minsaa päälle kun lähdin liikkeelle ja tuossa Lappeenrannan keskustan kohdalla niin tuli potkulautaileva poika vastaan ja huikkas mennessään kohdalla, että jaksa. Tuli hyvälle tuulelle siitä kyllä. Kiitos. Mitä? Keuruulle. Hello. Pyörät ja piknik. Mikä? Pieni pause metsän keskellä. Nyt alkaa olla jo vähän vastustakin tässä hommassa. Vaikka tuuli on takana, niin edellisen reissun jäljiltä keho on totutettu ajaa 200 ja kun 200 tuli täyteen, niin se alkoi sanomaan, että nyt riittäisi, mutta vielä pitäisi mennä 150. Heilutellaan jalkoja, on tässä päivässä tunteja vielä. Yksi havainto tuosta matkalta. Mie ihan vartavasti reititin ton Pulkkilaharjun kautta, kun se näyttää kartalla niin hienolta. Niin täytyy sanoa, että pettymys. Eihän siinä ollut mitään. Okei, no järveä molemmilla puolilla, mutta sitä nyt näkee, kun Lappeenrannasta lähtee Taipalsaarelle, niin näkee järveä molemmilla puolilla. Että se on nähty. Niitä on. Mutta ajatus oli vähän, että sieltä löytyy jotain Punkaharjun tapasta hienoutta. Ei löytynyt. Ei nyt Pulkkilaharjulle kyllä vartavasti tarvii mennä. Kanta 360. Mä et sen kun kasvaa. Pakko vähän kehuskella kesäisen rutiinin muodostumisesta, niin 30 minsaa kesti käydä uimassa. Ja sitten pystyttää teltta ja laittaa makualusta ja järjestellä noin kamppeet siihen jamaan, että pystyy käydä syömään ja sit voi vaan hyvillä mielin kellahtaa nukkumaan. Aika hyvä fiilis täällä taas. Cycling today. 359,92 kilsaa. Vähän olisi voinut vielä 80 metriä ajaa, niin olisi saanut sen 360 täyteen. Keskinopeus 29,2. Elevation gain 2388 metriä. Total time 15 tuntia 19 minsaa. Moving time 12 tuntia 19 minsaa. Eli paikallaan ollaan aika 259. Maksiminopeus 68,1. Keskisyke 129, maksimisyke 168. Pitääköhän tuo paikkansa? Missä se olisi käynyt noin korkealla? Aamulla lämpötila 8. Maksimilämpötila 24 tuossa iltapäivällä. Syömään. Mitäkö syömistä ostin? Aamupalat, iltasafkat ja sitten
huomisen alkuajomatkan juomista. Aika vähän kaikkea, mutta me kävin syömässä tossa Jämsässä. Eli nyt ei oo ihan hirveä nälkä. Näillähän tää hoituu. Eikä tässä nyt oo tänään paljon energiaa palannutkaan. Mitenkä se sanoo tuo juttu, että paljonko sitä energiaa on kulunut, Minna? Kaloris 8638. Paljonko tässä on? Viisvipuurossa 270. 179. Tässä on varmaan ihan älyttömästi. Tässä näin. 101. Ja pretzelissä on sitten varmaan 1 000 000. Hyvin kattaa. No niin, ei nyt se itse asia. Viime reissun jälkeen vähän valitteli, että rupesi ottaa pannuun se kamojen survominen satulaputkilaukuun, eli jota myös leikkisesti peräporkkanaksi kutsutaan. Ja silloinhan se oli se Ortliipi, nyt on Paradise. Eli jos ystäväni Matti Aan sanojen mukaan Ortliip on volkkari, niin tää on sitten varmaan Land Rover. British made. Ja hienous on siinä, että täällä on tämmönen tarakka valmiina, mikä on kiinnitetty vaan tuonne satula kiskoihin, ja asemointi tähän pyörään käy näin. Ja se on siinä. Eli kun tämän satulaputkilaukun pakkaaminen pitää tehdä tiiviisti, jotta se pysyisi muodossaan, niin sen pitää olla tiiviisti pakattu, että se mitenkään toimii järkevästi. Ja se tiivisti pakkaaminen taas ei onnistu silloin, kun se on tässä pyörässä kiinni, niin ensiarvoisen tärkeää on se, että sen saa helposti irti ja takaisin, jotta se tulee otettua pois ja pakattua kunnolla ja sitten taas laitettua takaisin paikalle. Ja ne mallit, missä irrottaminen vaatii sitä, että pitää pujotella tonne satulan alle erilaisia klipsejä, niin se vaan on todella työlästä. Se onnistuu vielä laboratorio-olosuhteissa aika hyvinkin, mutta väsyneenä tien päällä niin ei välttämättä sitten enää niinkään. Tää on hyvä. Viimeisellä 15 ollaan. 243 on nyt mittarissa. 8,5 tuntia oltu liikkeellä tänään. Yksi hyvä löytö tuli tällä reissulla lisää tähän varusteistoon. No tietysti toi peräporkkana oli tärkeä juttu, mutta sen lisäksi pienempi asia, niin tärkeä oppi, ja tääkin tulee sieltä pyöräilykavereilta, niin Mateelta. Eli mullahan on varmaan lähemmäs 10 pyöräilylegendaa, jotka ystäväpiirissä, jotka on nimeltään Matteja. Ja jostain sitä matit kondensoituu tähän pyöräilyyn. Matti A joskus sanoi, että hän juo pitkillä randonneur-reissuillansa niin koko ajan limpparia. Ja Matti V sitten neuvoi joskus, että laita siihen limppariin sekaan tuoremehu, niin se ei ole niin älymakeita. Appelsiinimehua siis. Sillä sekoituksella on nyt menty tääkin reissu ja hitto toimii hyvin. Pitää ponkin loitolla. Ei rupea päässä surisemaan, kun on koko ajan sokeriin menossa tonne järjestelmään sisälle. No niin, mutta se johtaa sitten siihen, että vähän huolissani
miten mun hampaiden kaiken kestää. 110% happohyökkäys päällä. Puolet joka vuorokaudesta. Ratkaisut ainakin apu tähän asiaan, niin silit oli pastillit. Aika hyviä itse asiassa. Noilla pastilleilla saa vähän muuta makua suuhun välille. Ehkä ne sit vähän jeesaa sen hammaskunnon kanssa. No niin, mut sitten yhteenvetoa reissusta. 2 päivän retki on vähän haasteen. Eka päivä on aina asettumista siihen moodiin. Ja vikapäivä on sit yleensä semmonen, että tullaan johonkin tiettyyn paikkaan. Pitää olla vähän niinku tiettyä aikaa siellä. Ja monesti vielä ollaan jo tutuilla teillä. Eli semmonen jännittävä tutkimusmatkailu on jo reissun osalta takana päin. Niin se oli nytkin. Tässä reissussa oli nyt niinku se eka ja vikapäivä eikä juuri mitään muuta. Mutta ehdottomasti hieno reissu silti. Ylipitkät etapit. Meitsin suosikkietappipäivälle on 200 kilsaa. Silloin me eihin tehdä vaikka mitään siinä päivässä. Meihin käy kattoo maisemia, meihin syödä niin monta kertaa kuin me haluan ja meihin tehdä leirin ja meihin huoltaa ja meihin etsiä sähköä ja ladata laitteita ja kaikkea ehtii, mutta yli 300 on hankalia, kun se päivä vähän meinaa lyhetä ja tulee muun muassa kiire kauppaan. Se tehtiin niin kuin aukioloaikojen puitteissa kauppaan, ei välttämättä onnistu siinä leirin lähellä. Ja se taas tarkoittaa sitä, että pitää ostaa ne kamat jostain ja sit ajaa ehkä vielä tyyli 60 kilsaa reppuselässä. Eväät repussa. Reppuselässä ajaminen ei ikinä ole kovin kiva. Eli sellaisia vähän haittoja siitä tulee, kun on ylipitkiä etappeja. Mut välillä niitäkin on pakko tehdä, koska sit tulee henkistä kuntoa tehdä niitä. Se henkinen kunto on sitä, että pää kestää niitä pitkiä matkoja, pitempiä matkoja. Uusi mestoi. Keuruulla en ollut muuta kuin ohi pyyhältänyt joskus. Siellä oli hauskaa olla siellä leirissä eilen illalla, perjantai-ilta. Hirveä meno siellä kylällä. Siellä oli jotkut ilmeisesti joku konsertti, niistä biiseistä ei mennyt saa selvää kun hetkittäin, koska helvetinmoinen ralli. Siis kaikki moottorivehkeet mitä siitä kylästä löytyy, niin oli liikkeellä. Kumia poltettiin, moottori rallatettiin. Siinä me teltas sitä kuunteliin. Ja se mikä parasta, nyt on molempina päivinä menty myötätuulle. Mahdottomaan myötäiseen. Kyllä näitä kesäreissuja tulee taas ikävä talvella, mutta ensi kesänä tehdään sitten lisää. Mustikka. Niinku, tapahtuuko täällä joku mummoutuminen? Ei apsisukaan. Ei mä en kestä.